Moikka! Siinä on ensimmäinen ulkomaan leiriviikonloppu ja ensimmäiset tosipelit takana. Saksa täällä pari kertaa. Mitäs täältä valmennusjohto ottaa mukaan kotiin näistä peleistä? No joo, kaksi ekaa peliä. Ekat pelit on aina haastavia. Että eilen käytiin muutamia asioita läpi, mitkä oli meille vaikeita, ja tänään yritettiin toteuttaa niitä. Ja sitten taas ensi viikolla jatketaan siitä, mihin päädyttiin. Ehkä voisi sanoa näin, että hyökkäämisessä varsinkin niin päästiin eteenpäin. Puolustuksessa on aika paljon hiottavaa vielä, mutta hyökkäyksessä alkaa löytyä. Se on ihan selvä, kun pelirytmi löytyy, niin alkaa löytyä vähän niin erilaisia variaatioita. Kyse eilisessä pelissä, että Saksa oli tosiaan pelannut jo kovia pelejä ennen teitä, ja teillä oli treeni viikkoja enemmän takana kuin pelejä. No varmaan he oli vähän valmiimpia ja tietää, niin kun on tehnyt niitä virheitä, minkä kautta niin kun omaa konseptia kehitetään. Sitä vartenhan ne treenipelejä pelataan, että kyllä näissä niin kuin joku tarkoitus kuitenkin on. Mutta ei me nyt varmaan mietitä sitä, että missä vaiheessa Saksa on ja muuta. Että kyllä me niin kuin keskitytään ihan tähän oman homman kehittämiseen. Ja mitäs näissä suljettuneen takana näissä scrimmage-peleissä, niin mitäs näissä valmennusjohtaja pelaajat ja joukkue hakee eniten? No tietysti pelataan pidempiä aikaa ja jokainen pelaaja saa vastuuta ja on erilaisia variaatioita, erilaisia kokoonpanoja. Tämä on niin kuin varmaan niin kuin vastaa hyvää harjoitusta, koska on kuitenkin ei ole harjoitusvastustajan erilainen kuin normaali harjoituksessa. Tämä oli ihan hyödyllinen tapahtuma ja tämä pysyi siistinä ja mun mielestä aika hyvä taso on molemmilta joukkoilta. Ja viikon leireily Suomessa seuraavaksi ja sitten vastaan Koripalloliiton juhlaa tuossa Liettua. No joo, se on upea peli ja upea tapahtuma tulossa ja meillä puuttu tietysti täältä niin kuin muutamia kavereita, jotka tulee nyt sitten mukaan ensi viikolla ja varmaan ollaan taas paljon parempia ensi viikolla ja odotetaan just kotiyleisön edessä, halutaan esittää parasta, mitä siinä vaiheessa pystytään tekemään, että hyvä matsi tulossa. Ja mitäs tämän päivän puheenaihe Petteri Koposen laturi, onko sitä löytynyt? Petteri Koposen laturi on, jos mä nyt ihan oikeasti veikkaan, niin mä veikkaan, että Sasu Salin on sen huonekaveri ja jokainen kun tuntee Sasun, niin se saattaa ilmaantua jossain vaiheessa. En olisi hirveän yllättynyt siitä.